No niin, tervetuloa Daffin rumpupäiville pitkän tauon jälkeen. Syksy 2021. Ja mennään vähän katsoa, minkälainen meininki täällä sisällä vallitsee. Niin joo. Pitkä odottama haamu, eli Kai Haahto. No niin, täällä on rumputohtori Alanko Juha. Mikäs meininki? Tätä on 2 vuotta odotettu. No niin. Kaikki on herkut täällä esillä. Täällähän on Helase Pekka. No terve. Moi Pekka. Mitä menee? Kaikki hyvin. Hyvä rumpupäivä. On. Siis yllättävän hyvä. Täällähän on kuin väkeä kuin ennen vanhaa. Joo, kyllä, nimenomaan. Joo. Back to normal. Mitä uutta sulla täällä? Mitä? Mitä uutta sulla tässä tarjolla? Mulla on kuvanteinen kangaspäällysteinen setti. Todella hyvä. Jaha, täällä on vähän perinteisempää. Joo, tää on vähän niinku jatsistaili homma. Morjesta, Häkkisen Jere ja Sorva Kastanurautus ja metallisia virveleitä vähän esittelemässä. Mitä suutta löytyy virveliosastolta? Täällä on nyt uutena teräsvalu sarja. 7 tuumaa, 4 tuumaa ja 5,5 tuumaa. Okei. 3-millinen valuterasruutu. Joo. Just. Ja tää on ihan uutta jotain nyt. Se on joo, se on niinku nyt tän syksyn kuuminta hottia. Aha, selvä, okei. No niin, ja Traskuston rumpua täällä vaan, että... Joo. Onko vaan kertoa, mitä tää Traskuston... Mikä juttu tässä on? Nää on metalliset rummut. Nää on teräsrumpuset rummut, ja tää on tämmöstä autotalli vintage. Eli tämmöstä niinku... Se itse miehen meininkejä ja tota noin, niin kuin mä sanoin, niin rungot on terästä ja kaikki on käsityötä, 100% käsityötä ja niin kuin omista käsistä lähtöisin ja tämmöistä meininkiä. Joo, teetkö sä näitä niin kuin ihan muille tilauksesta vai onko tää niin kuin tällainen ainutlaatuinen tapa? No jos joku haluaa, niin totta kai voidaan keskustella asiasta. Joo. Mutta niin kuin, lähinnä omaksi on tällä hetkellä. Niin just. Ja mä tulin tänne nyt näyttämään jengille, että mitä autotalli synkin. Kyllä, kyllä. Ja kuulostaa muuten mielettömän hyvältä, kun tästä sivusta kuunnellut. Joo. Ihan kaksi peltoa. Todellakin. Joo. Tämä on mielenkiintoinen pinta, että kerros vähän tästä pintakäsittelystä. Se on käsi maalattu. Löysin kotolta hienoja värinäytöjä vaimon remontijäljiltä. Ja tota noin suoraan teräksen päälle. Ja mä narmutin pinnan ja kutsutin suolavettä ja etikkaa ja kaikkea. Mä lähdin ruostumaan. No oikeasti ruosteessa. On aitoa tavaraa. Rumpukirja, rumpalin kontrolli ja koordinaatio. Täällä ja kirjailija itse. Terve. Mikä meininki, Mika? Oikein hyvä. Kirja on käynyt yllättävin kaupaksi, vaikka täytyy sanoa, että Haahto ja Nilles vie paljon hyvää myyntiaikaa, mutta onhan meillä klinikoitsijat täällä. Kiitoksia koko DAF ry:lle tästä järjestelystä. No niin, ja täällä on tietysti DAFin tiski ja Elias täällä, kova jäsenkauppamies. Ja... No niin, täällä myydään. No niin. Kaikkea myydään, mitä voi. Hyvä, hyvä. Ja meidän vanha puheenjohtaja Kari. Siellä kassi vitosella. No niin, täällä meillä on vielä kuulosuojaamia sitten. Kyllä. Mitäs, onko me ollut paljon kiinnostuneita? On ollut tosi kivasti töhinää, kyllä vaan. Hyvä, hyvä. Loistavaa. Ja tärkeä asia. Kyllä, ehdottomasti. Kaikille ruupaleille kyllä ihan. Kyllä, voi sanoa jo. Elintärkeä lähes ulkoon oikeasti, koska kuulo on niin tärkeä asia, että ilman sitä, että kun se menee, niin... Siinä on, niin kuin tiedetään, varoittavia esimerkkejä on paljon. Kyllä, tinnitusasiakkaita on paljon ja kyllä tämä on tosi tärkeä. Joo. Ja meidän DAFin jäsenille mukava kampanja jatkuu vuoden loppuun saakka ainakin. Kyllä, ja sitten sen jälkeen 20% pysyväistarjousta. Joo. No niin, nyt kannattaa kaikkien vielä olla hereillä. Kyllä, vielä ehtii. Kyllä. Hyvä. Täällä onkin päästy asiaan sitten.
että korvatulppaa rupeaa syntyä siinä. Näin se tapahtuu. Jaha. Täällä on sitten pannuhuoneen antia. Kaikennäköistä saudia hilavitkutinta. Hello. Noni. Mikä se rumpupäivän tunnelma? Helvetin hyvä. Toistaiseksi. Joo, joo. Mitä löytöjä tullut tehty? Joo, kapulapussi. Noni. Semmonen, joo. Sehän on merkittävä. Ehkä jotain kapuloita tulee käteen tai tamburiini kenties. Noni, joo. Mo. No, me ollaan siis toi Percussion Finland, eli percussion.fi, noin niinku lyhennettynä. Niin tultiin tänne Duffin päiville tämmösen pikkukapula- ja tarvikekattauksen kanssa. Mutta noin niinku normaalisti siellä Janne yrittää vältellä kameraa, kollega. Ja sit meillä on myöskin Martti, joka kuuntelee tuolla Annika Nilesin klinikkaa. Justiin tota noin, niin, mutta se mitä me tehdään normaalisti, niin tehdään myöskin sen lisäksi, että meillä on ehkä, tai siis ei ehkä vaan on, Suomen paras toi lyömäsoitin puoli kaupassa, niin sitten tehdään huoltoja ja meiltä saa myös vuokrata soittimia. No niin, täällä on vaan Balbex-kapulaa. Tässä vähän kauden valikoimaa. Niin just se tippisaudihan se suuri ero. Jollain jo täällä. Täällä kun raha vaihtaa omistajaa. Tyytyväinen kauppias. Niin. Harvinainen, että meikäläinen on kehityksen kärjessä maksupäät. Ville Junttila, sihisymbaalit ja symbaalisoppi, ja yllättäen on symbaaleja esittelemässä, eli sihisymbaaleja nyt tällä kertaa. Pidemmittä puheitta. Toivottakaa tänne screenille tervetulleeksi Annika Nilles. Hope you're doing fine. So it's a pleasure to be with you today, even if I'm not with you in real, but it's nice to have the time to play for you and also like do some talk in between playing, and feel free to throw all your questions to me later on, all right? So I'm here to... Terve, olen Sami Lilsunde ja mun rumpubändi on Oxid Custom Drums. Teen rumpuja kaikista mahdollisista materiaaleista. Jos pari vuotta sitten kohtasit netissä semmoisen rumun, joka oli tehty jäätelötikuista, niin se oli mun käsialaa. Ja nyt tästä päivästä 2 viikkoa eteenpäin huutokaupataan tämä rumpu, joka on tehty 13-tuumasten rumpukalvojen kehistä yhteen kylmähitsattu tuo yläosa, teräsrumusta alaosa. Ja lisäksi on tulossa Pulkkisen Tomille tilauskustomina hänen omista rumpukapuloista. Eli tähän on soitettu rudimentit sisään jo menneillä keikoilla. Lisäksi löytyy tuusulalainen pihakoivu. Ei yhtään liimasaumaa, koska se on coverattu yhdestä pöllistä.
Eli mä teen kaikki ne rummut, mitä kukaan muu ei tee. Tähän voitaisiin sanoa. Ensi vuonna tulossa rumpuja lasista, keramiikasta, betonista, hitsaamalla mustasta raudasta, varkuista. Ja eräänä päivänä olisi tarkoitus kyllä vähän takoita symboleita. Kiitos.